Saatana niin. Nyt. Ja sitten kannustusta perkeleesti. No niin, ja sitten lähtee. Huutoa kolmannella 1, 2, 3 ja nyt lähtee. Katsotaan, ei paina mitään. Ei tunnu missään. Ja normaalisti harrastaa kolmiloikkaa. Ei tunnu missään. Katsotaan. Mielenkiintoista. Oi! Hyvä! Lisää aplodeja ja huutoa kolmannella. Anna mennä. 200 kiloa nousee niinku tyhjää sieltä. Oi Jeesus. Kaikkea sitä ihminen näköö. Ei perkele. Tää menee kolmelta kiinni, että koita sitä mukaan nostella. Aina vaan nousee näköjään.